Poissaolot näet web-arvioinnista, eli kirjoita selaimeen alla näkyvä osoite, kirjoita käyttäjätunnuksesi ja salasanasi ja kirjaudu sisään. Klikkaa poissaolojen seuranta. Valitse oppilaitokseksi Seinäjoen lukio. Valitse ohjausryhmäsi. Koodasta hakupäivämäärät. Ensimmäisestä pudotusvalikosta valitse jakso. Ja lopuksi hae poissaolot. Yhteensä sarakkeesta näet jokaisen opiskelijan kohdalla poissaolojen yhteismäärän siinä kyseisessä jaksossa. Jos haluat tarkempia tietoja opiskelijan poissaoloista, napauta rivin lopussa olevaa kirjakuvaketta. Näet jokaisen poissaolon tarkemman päiväyksen ja tuntinumero ei ole siis sama kuin kiertotunti, vaan esimerkissä numero 2 tuntinumero tarkoittaa sitä, että se on päivän toinen tunti, eli kello 9.35–10.45. Opettajakoodi näkyy myöskin tässä ope- ja ryhmäkohdasta näet, mikä kurssi on kyseessä.